Morjesta, moi, sateista torstaita. Just ajelin tuossa Prisma Linnainmaan kohdalla. Mulle tuli tekstiviesti, että paketti saapuu. No mä mietin, että mitä hemmettiä. Täällä on tämmönen pönikkä, että kiitos Arska 68 tästä pönikästä. Niin katsotaan, mitä tää sisältää. Joo, vettä sattaa ja muuta, mutta katsellaas, mitä se sisältää. Siinä on pahvit tiellä, mutta eminat, oi. Tää menee kuule hyvää ruokaa tohon ja kylkiäisenä. Ja siellä oli lisääkin vielä. Sitten oli vielä kuohuva, oi vitsi. Tää on hyvä Arska, koska niin kuin mä sanoin, niin nyt saa noin väkevät jäädä, että niitä ei oteta. Iso kiitos, että tää on oikeastaan tässä vaiheessa paljon parempi vaihtoehto mulle. Ei rupee liikaa laulattaa sitten multilive-lauluakaan. Kiitos Arska.